Jumiset jalat auki kolmella jumppaliikkeellä. Erojumisto.fi tiimistä Fyssari Kalle, morjesta. Mä näytän nyt tämmösen helpon jumpan, minkä pystyt tehdä kotona, ja teen mun perässä, kun mä teen nää. Eka kierros tehdään helpotettuna tuolin kanssa, ja toinen kierros tehdään matolla lattialla. Se on sitten pikkuisen vaikeampi. Lähdetään liikkeelle. Elikkä lähdetään aluksi venyttää takareittä jalkatuolille. Älä pidä nilkkaa tiukasti koukussa, vaan anna sen pysyä rentona. Sitten vedä keuhkot täyteen ja kumarru eteen niin pitkälle tuntee venytystä. Pidä pari sekuntia ja tyhjäksi. Ja uusiksi. Tehdään tämä vielä kaksi kertaa. Eli keuhkot pikkuset täyteen, eteenpäin, nilkka rentona, pidetään venytyksessä ja rennoksi. Viimeisen kerran vielä. Eli keuhkoihin ilmaa. Kumarus eteen, nilkka rentona. Venytys tuntui tuolla. Ja keuhkot tyhjäksi ja rennoksi. Sitten mennäänkin tonne etureiteen. Elikkä tää on pikkusen haastavampi hakea tää asento. Mutta tonne polvituolin päälle jalasta kiinni. Jos ei riitä tähän toi venymyys, voi pitää tuolta sukan reunasta kiinni. Elikkä tästä vedetään käsillä kantapäätä kohti pakaraa ja sitten vielä puristaa tämän saman puolen pakaran tiukaksi, niin nyt täällä etureijas lonkan koukista tuntuu venytystä. Pikku pito ja rennoksi. Tehdään taas 13. Elikkä vedät kantapäätä pakaraa kohden. Pakara tiukkana ja rennoksi. Ja vielä viimeisen kerran, eli kantapäätä pakaraa kohe, pikku pito ja rennoksi. Sitten tästä viimeinen versio tästä sarjasta on vielä lähentäjille. Elikkä kantapää tuolille, sitten rintamasuunta osoittaa eteenpäin, eli mä en oo tähän suuntaan, vaan rintamasuunta eteenpäin, jalka sivussa, polvi pikkusen koukussa, ei täällä takalukossa. Ja sitten kumartuu eteenpäin, niin tästä saa tänne lähentäjän tuntumaan venytystä. Taas noin 5 sekunnin pito ja ylös. Kumarus eteen. Tuntuu venytystä tuolla. Ja ylös. Ja sitten vielä viimeinen kerta, kumarus eteen ja ylös. Siinä olisi käyty oikea jalka. Tehdään sitten samat jutut vasurille. Eli lähdetään sitten takareijästä jalkatuolille. Tässäkin on hyvä nyt katsoa, että se ei ole takalukossa polvi. Pikkusen koukussa, nilkka rentona ja keuhkot kevyesti täyteen, kumarus eteen. Ja rennoksi. Pikku tauko. Ja uudestaan. Tossa tuntuu venytys. Pieni pito. Ja rennoksi. Tosiaan pikku koukku polvessa. Nilkka rentona. Kumarus eteen ja rennoksi. Tehdään sitten se lonkan koukistaja. Elikkä jalka tuolille. Mä jännitän tämän venytettävän puolen pakaran. Ja vedän kantapäätä pakaraa kohden. Nyt täällä tuntuu etureijas venytys. Ja rentoutus. Sitten vedät taas sitä kantapäätä. Ja rennoksi. Ja vielä viimeinen kerta. Pidetään pakara jännittyneenä. Vedetään jalkaa. Ja rennoksi. Ja viimeiseksi otetaan se lähentäjän venytys. Eli nyt tämän kuvakulman näkee pikkusen paremmin. Mulla on jalka on sivulle, mun kroppa osoittaa eteenpäin
Ja nyt mä pidän polven koukussa. Se ei ole takalukossa, pikkusen koukussa. Ja kumarus eteen. Nyt tuntuu lähentäessä venytystä. Ja ylös. Sitten taas kumarus eteenpäin. Pieni pito. Ja ylös. Sitten vielä viimeisen kerran. Katsotaan, että se polvi pysyy siellä pikkukoukussa. Eteen. Venytys tuntuu hetken aikaa. Ja ylös. Siinä olisi toi helpompi puolisko tästä sarjasta. Sitten seuraava tehdään tuossa matolla. Tää on pikkusen vaikeampi. Ja nyt ollaan polvilteen. Mä lähden taas tekemään oikealla jalalla eka. Oikea jalka eteen. Mulla ei ole polvi taas siellä takalukossa. Se on tuolla pikkusen koukussa. Nilkka on rentona. Ja mä lähden tästä kumartua eteenpäin. Ja rennoksi. Ja ylös. Sitten taas mennään eteen. Pidetään noin 5 sekuntia. Ja tullaan ylös. Ja vielä viimeinen kerta. Kumarus eteen. Pieni pito. Ja ylös. Sitten tästä me pystytään myös tolle oikealle jalalle tekemään. Anteeksi, vasemmalle pystytään tässä asennossa tekemään nyt toi venytys. Elikkä otetaan tuolta nilkasta kiinni. Taas voi pitää tuolta sukan kauluksesta kiinni. Tuolta otetaan tuolta jalkaterästä kiinni. Mä pidän tämän puolen pakaran jännittyneenä. Ja mun ei tässä kohtaa oikein mitään muuta tarvikkaan tehdä, niin mä tunnen täällä etureis venytystä. Sitten mä päästän rennoksi. Ja nyt taas pakara tiukaksi. Sitten jos haluu venytystä lisää, vetää sitä kantapäätä pakaraa kohden. Ja rennoksi. Ja vielä viimeisen kerran. Pakara tiukaksi, kantapäätä taaksepäin. Ja rennoksi. Ja sitten se lähentäjävenytys. Elikkä mä laitan oikean jalan sivuun. Mulla on taas rintamasuunta eteenpäin. Ja mä vaan kumarru eteenpäin, niin mä saan tänne lähentää venytystä. Mä tunnen sen tuolla. 5 sekuntia pitoa. Ja ylös. Mennään takaisin. Mennään sinne venytykseen. Kautta, että polvi ei ole takalukossa. Ylös. Ja sitten vielä vikatoisto. Mennään alas, haataan se venytys. Ja ylös. Noin, sitten vielä toinen jalka. Eli aloitusasento on sama. Nyt mä heitän sen vasemman jalan eteen. Katon, että polvi ei ole takalukossa. Pidän sen tuolla neutraalisti. Sitten lähden kumartuu eteenpäin. Noin 5 sekkaa pitoa. Ja takas ylös. Takas alaspäin. Pieni pito. Ja ylös. Ja viimeisen kerran. Venytykseen. Pikkupito. Ja ylöspäin. Siirrä jalka tähän kantapää lattiaan. Ota toisella kädellä tuolta nilkasta kiinni. Sitten jännitä venytettävän puolen pakara ja kantapäätä kohti pakaraa. Nyt saa venytyksen tuntua taas siellä etureijassa. Noin 5 sekkaa pitoa ja rennoksi. Sitten taas pakara tiukaksi. Kantapäät pakaraa kohden. Ja rennoksi. Ja vielä viimeisen kerran. Pakara tiukaksi. Kantapää pakaraa kohden. Pikkusen alkaa venytystä. Ja rennoksi. Ja sit vielä tuo lähentää venytys. Eli
jalka sivulle, ylhäältä aloitusasento ja työnnä pyllyä taaksepäin, kumarru eteen ja eti se lähentäjän venytys. Noin 5 sekkaa pitoa ja takas ylös. Vie taas pyllyä taaksepäin. Venytystä sinne lähentäjään. Ja takas ylös. Ja vielä viimeinen toista. Pyllyy taaksepäin kumarrusta eteenpäin. Lähentäessä venytystä. Ja takasi ylös. Noin. Siinä on tommonen tehokas koti liikkuvuusjumppa. Jos haluat vastaavanlaisia kehohuoltovinkkejä, tilaa meidän kanava tuolta alhaalta ja nähdään seuraavissa videoissa. Kiitti ja moikka!